enää 39 sekuntia ehti digitaalit pyörimään täällä Autocenter Areenalla. Jussilla laittaa palloa peliin kärkihärnääjänä siinä klassikilta numerolla 62 Juha Pietilä. Sitten pallo ensimmäistä kertaa klassikin kenttäalueelle numerolla 89 Juho Elomaa pyrkii siinä ensin ratkaisuun. Ei uppoa kerrasta, niin hätiin tulee numerolla 42 Tuukka Hytönen. Pelikello seisahtuu aikaan 48 sekuntia. Tässä näkyy vielä hidastuksesta Elomaan ensimmäinen laukaus. Sen tarjoilee nyt sitten molemmat joukkueet. Hyvä niin, hyvin näyttää syöttötunnilta löytyvä. Ai ai ai, siinä on nopea tilanne. Loistava tarjoilu siinä ykkösellä. Pallo on takatolpille tässä kohtaa tarjoilee numerolla 8 klassikhyökkääjä Alpo Laitila. Ja pallon ensimmäistä kertaa Sillanpää vartioman maalin perukoille tuikkaa numerolla 3 kakkoskenttä. Digitaaleissa 7.09 tällä Autocenter Areenalla. KV Rike pois ja Laitila laittaa nopeasti pallon peliin. Ja sieltä sitten kaukolaukaus. Aikas jäätävä veto. Numerolla 16 Valtteri Ylösmäki. Kakkoskentä vasen pakki toimittaa pallon toiseen kertaan KV maaliin. Tästä vielä alaspäin pelataan sinne lätkätermeen siniviivan tuntumaan. Ja sieltä pienellä kantilla rakennetaan. Käynnistelemässä seuraavaa vierasjoukkueen hyökkäystä. Lehtisalo, Peltomaa, Kärki, Härnäät ensimmäisistä pelaajista ohi tullaan. Valtteri Laaksoselta nouluksi syöttö ja jälleen on vaaran paikka. Nyt ei mene sitten yli, vaan menee juuri sinne ylähirren alapuolelle sopivasti vierasjoukkueen kannalta. Oliko mahdollisesti sitten numerolla 81 Ville Myllynen, kun siirtää klassikin jo 1-3 johtoon. Kenttäkuuluttajan mikrofoni taitaa vähän pätkiä täällä Autocenter Areenalla. Päästään varmaan tuossa erätaulan johtotehtäviin, kun soi sitten seuraavan kerran KV. Verkot Vaajala tarjoilee numerolla 11. Neljättä kertaa pallo KV maaliin. Maalintekijä numero 11 Erik Lindén. Ja siitä ykkösellä lähtee aivan sinne vasempaan tolpan juureen. Ja näin. Ei pysy klassikin hyökkäystriolla pallo, vaan Elomaa tarjoilee todella namupassia. Hyvällä liikkeellä tilanteeseen tulee KV hyökkääjä numero 76 Tomas Laitinen. Kattokaa siitä hidastusta. Loistava syöttö Elomaalta. Tiesi, että mihin suuntaan se pallo sieltä tulee. Kahdelle viimeiselle minuutille avauserästä hetken kuluttua ja samalla sitten napsahtaa ajassa 17.58. Klassik viides maali, maalintekijä numerolla 11. Ykköskentän oikea laita Erik Lindén. Ja siinä liinat kiinni ja samalla kun KV puolustajat vielä liukuu sinne kohti omaa, nopea käyttö siellä Peltomaalla. Nyt on 2-1 KVlle, ei joku. No oma ratkaisu. Alaspäin pelataan. Molkan kautta sitten Mäkisen syöttö epäonnistuu. Lehtisalo pääsee, mutta nyt ei mene suoraan lokoon, mutta maskiin menee ristikolla. Talvitieto tolpan sieltä KV:n kannalta, tolpa väärälle puolelle totta kai. Laitila haastaa ja vielä tarjoilee. Nyt on todella näyttävä syöttö. Alpo Laitila tarjoilee ja numerolla 62 Juho Pietilä iskee tauluun klassikin kuudennen maali ja katsellaan tästä hidastusta. Siitä seinähän tästä rakennellaan, pelataan siinä Tuukka Jussila pois muutamallakin. Valmennuskolmikko. Sitten tulee sieltä Vaajala Ranari nähdäkseni ylärimaa. Ohi irtopallon kulmasta nappaa Hytönen. Ojala jalkakuoletus Jussilalta. Sitten menee suoraan lahja Laitilalle, mutta Laitila viimeistelee tällä kertaa vaan tolppalaukauksen siitä. Todella hyvä. 25 sekkaa vielä tästä ehtii paikka tulla ja niin tuleekin, niin sitten toimittaa ja onko sinne vasempaan alanurkkaan, lurahtaa sitten suora veto. Ensi näkemältä ei siinä kai mitään ihan kamalan ihmeellisiä suunnanmuutoksia pallo on tullut, mutta eiköhän se tarkkaamon jengi sen sieltä hidastuksena meille näytä niin kuin näyttääkin ja täältäkö se sitten lähtee. Tällä kertaa ei sitten ristisyöttöä lähdekään, paitsi että lähtee kuitenkin. Laitilalta loistava esiintulo, vasta liike siinä ristisyötöstä se kaikki lähti. Pallo Pietilälle, Pietilä tarjoilee sinne maalin keskustalle ja ennen kuin KV-puolustus väliin ehtii, niin hyvällä liikkeellä tulee vastaan sieltä klassik hyökkääjä Laitila. Katsotaan tästä näin, sieltä tullaan, onko se Ojalan Miikka siinä kun jää
jossain määrin ehkä lähtö. Mäkinen spurttaa Valkama. Seuraava maali tulee sieltä. Aivan kovea maali edustalta numerolla 5. Niilo Helin iskee maaliin ja oliko syöttäjä sitten 81 vai 91. Syötön tarjoili nähdäkseni numerolla 8. Kolme raittia mahtuu tähän klassikin ylivoimaan. Harsunen syöttää Mäkelän läpi. Ai ai ai, näyttämätön Mäkelän aapo. Harhautukset näin KV:n. Alivoima purasee tässä kohtaa. 5 sekuntia jää Hyrkkösen. Rangaistusta vielä jäljelle, ei pääse Kimi tätä maalia muiden kanssa tuulettaa. KV:n alivoiman maali ajassa 53-03, numerot 2-9 ja kuten kuvasta näkee akrobaattisilla harhautusliikkeillä. Turna tulee ohi Korkista. Pystysyöttö kaista on vapaa ja hieno syöttö on siinä Vaajalalta Takikselle Lindénille. Lindén pyrkii ohjaan. Katsotaan, näyttääkö pojat sieltä tarkkaamasta hidastusta. Jaha, peli käy, ei välttämättä vielä lähetä hidastelee. Loistava torjunta siinä Nurmimäki tarjoilee ja Korkki jatkaa ykkösellä. Ihan vasemmin tolpan juureen menee siinä laukaustalvit ja poimii. Tässä nähdään poikittaissyöttö ja lähtee pelaa viimeisiä sekunteja pois. Joku sen pelaakin, 19.56. Viimeinen peli, katko tähän sillan päältä. Yksi näyttävä torjunta vie siihen, kun Helini pyrkii liittämään 10. maalin tauluun, mutta näin summeri soittaa ottelun päättyneeksi täällä Autocenter Areenalla ja siinä vielä nähdään Sillanpään yksi näyttävä torjunta. Laiha lohtu siinä mielessä kotijoukkueelle, kuten kuvasta näkyy, niin siellä vierasjoukkue Klassikin pelaajat. Läpyjä, nyrkkejä, kiviä, mitä ikinä toinen toisilleen. 3 sarjapinnaa lähtee tästä.